Ei kukaan luovuttais muut käyttöön ympäristötaiteessa. Luurannot kaapista esiin. Ruokatunnilla tai oppas. Nyt tässä oikeastaan laskettaa veikon niin hellää. Joo, kiitos. Nyt nähdään vielä sen. En mä kattonut. Se on hyvin kuiva jätkä. Ja sitten tähän niin tälle. Minulla ei ole aavistustakaan mitä tapahtuu. Mykistyy. Se on harvinainen tilanne sille. Tämä on possittunut koko ajan. Tuletko nää meille? Joo. Mulla oli alunperin semmoinen idea, että... Saadaan vaikka puolen väliin ja pyöräyttää. Niin otti sen karkeaan sillä piirtämällä. Se puu on ärsyttävä, kun se on semmoinen rumpu. Vanha tuttu paikka.